Lohjan biokaasulaitoksen lannoitetuotteet käytetään tässä hyvin paikallisesti. Lähimmät viljelijät, meidän asiakkaat, on muutaman kilometrin päässä. Ja täällä, missä tänään ollaan, niin tännekin on matkaa noin 15 minuutin ajo. Se, että syötteet, jotka meidän biokaasulaitokseen tulevat myös alueellisesti hyvin läheltä, niin on hienoa huomata, miten aktiivisesti myös lähialueen viljelijät ovat ottaneet vastaan tämän tuotteen. Puhutaan aidosti alueellisesta kiertotaloudesta, mitä täällä alueella tapahtuu. Viljelijälle tällä tuotteella on monia etuja. Se on orgaaninen lannoitevalmistus ja soveltuu luontoon. Se, että saadaan maahan ravinteita, on hyvin liukoisena, kasville käyttökelpoisena. Myös se, että tuotteessa on orgaanista aineesta, joka parantaa maan kasvukuntoa ja vahvistaa viljelyvarmuutta. Meillä on ollut hyvin lämmin yhteistyön alku paikallisten viljelijöiden kanssa. Meillä on tullut yhteydenottoja, kun biokaasulaitoksesta alettiin uutisoimaan viljelijöitä, ja olemme olleet aktiivisesti myös itse alueen viljelijöihin yhteydessä. Ja oikeastaan heti lähdettiin rakentamaan sellaista yhteistyötä monille uusille avoimille kysymyksille niiden ratkaisemiseksi siitä, miten tällä alueella, missä ei olla totuttu käyttämään orgaanisia lannoitevalmisteita, niin miten niitä lähdetään täällä kehittämään sekä ihan teknisesti, miten sitä levitetään, mutta myös kaikkiaan tämän logistiikan järjestämiseen ja siihen, miten sitä käytetään erilaisilla kasveilla. Viljelijän isännän tai emännän asiantuntijuus on avainasemassa. Eli tällaisella yhteistyöllä, mitä tehdään viljelijöiden kanssa, he pääsevät itse näkemään, kuinka tuotetta levitetään, pääsevät antamaan kommentteja siitä, kuinka tämä maa reagoi, mitä asioita pitää meidänkin lannoitteiden tuottajana huomioida tässä tavallaan palvelussa, mitä me viljelijöille tuotamme. Niin sitä olemme täällä keväisellä Uudellamaalla myös testaamassa. Tänään ollaan täällä Isoteutarin kartanon mailla, eli täällä nyt ollaan levittämässä sitten tämmöistä lietettä, eli puristamolietettä tuolta biokaasulaitokselta, mädätettä. Eli levitys on tänään lähtenyt käyntiin tuossa aamulla noin 10 aikaan, vettä tuli yöllä noin 10 milliä, että vähän jouduttiin siirtämään levityksen alkuun, mutta yllättävän hyvin mennyt. Että se mullataan suoraan maahan tässä vaiheessa, että sinne se menee nätisti, jonkin verran jää jälkiin, mutta toisaalta kasvusto kestää sen. Ja nyt sitten jäädään odottamaan tätä lämpöä ja sen jälkeen nähdään, miten se kasvusto reagoi. Sen verran voi sanoa, että minkä takia tämä niinku kiinnostui kans on se, että Gasum, kuitenkin suomalainen yhtiö, tehnyt jo pidemmän aikaa näiden kanssa asiaa. Eli se on viljelijälle tärkeää, että se on tämmöinen varteenotettava pitkän linjan toimija. Joka on, eli jos investoidaan noinkin isoja rahasummia paikalliseen biokaasun valmistukseen, niin ei ne häviä sieltä ihan huomenna. Eli tähän niin kuin uskaltaa viljelijänkin ottaa tämä askel ja ryhtyä hyödyntämään ja käyttämään tätä. Tämä on meille tosi tärkeä. Jos tekee tämmöisen päätöksen, että lähdetään investoimaan, lähdetään muuttamaan ehkä vähän viljelykäytäntöä, niin silloin siellä täytyy olla sitä pitkäjänteisyyttä taustalla. Ja tällä tavalla se on ihan hyvä, että se on kotimainen toimija, joka kuitenkin on ja lähellä. Eli tämä on niin kuin ollut se, ja sitten on ollut todella positiivisesti, on tämä homma lähtenyt niin kuin käyntiin tässä vaiheessa, että täytyy sanoa, että nostan kyllä hattua heidän toiminnalleen.